Seuraava juttu, mikä tuli sitten ikän jälkeen, niin oli Dani iski Jasminin. No mutta Dani on siis meidän koko, mun koko perheen, mun äidin, isoäidin, isäpuolen kanssa hyvissä väleissä samoin kuin mun. Ja tää lähti ihan siitä, että Rajalan Lyly, jonka mä oon tuntunut sitä, että kun mä olin 13. Mä oon ollut hänen järkkäämissään tapahtumissa juontajana, esiintymässä muutenkin. Ja hän myöskin meidän perhe tuttu, niin Lylyn kautta tapasin Danin, koska Lyly on aikoinaan soittanut Danin bändissä. Ja sitten kun mä halusin alkaa tekee juttuja töitä laulajana, niin ihan sen takia Lyly meidät esitteli. Ja sitten kyselin niistä asioista ja Dani opasti mua niissä jutuissa. Ystävystyttiin, mutta ei mitään, tää ei ollut rakkaussuhde niinkään, mitä sitä kutsutaan. Vaan ihan, että voin sanoa, että hän on aivan ihana ihminen, hyvä ystävä. Ja hän tulee aina olla hyvissä väleissä meidän perheen kanssa.